Kyllähän se, kun se portti takana kiinni lyödään, niin onhan se ihan toinen olo siellä muurien sisäpuolella se kuin sitä ulkopuolella. Tämä oli 408. Pistä ovi kiinni, jos uskallat. Paikka, missä ollaan tänne. Kautta aikojen ovat ihmiset kokeneet selittämättömiä ilmiöitä. Koputuksia, vaikka tiedät olevasi yksin. Kuiskauksia, vaikka ei ketään näy. Tunnetta, että jokin on läsnä. Näitä paranormaaleja ilmiöitä me yritämme tallentaa ja saada vastauksia tuonpuoleisesti. Vaikka olemme vuosien varrella kokeneet uskomattomia hetkiä, niin kaipaamme lisää todistusaineistoa. Kansainvälinen yhteistyö avaa meille jatkuvasti uusia näkökulmia ja mahdollisuuksia. Haimmehan me kaikki vastauksia tuonpuoleisesta kasatessamme tätä suurta monimutkaista palapeliä yksi pala kerrallaan. Tervetuloa Avedatan mukaan. Katajanokka sijaitsee Helsingin kantakaupungin itärannalla, joka on nykyään vilkas merenkulun satama. Katajanokan tunnetummat rakennukset ovat Uspenskin katedraali, merikasarmi sekä Katajanokan vankila eli nokka. Vankilan valmistumisen jälkeen täällä on virunut niin kansalaissodan aikaisia vankeja kuin myös pahamaineisia rikollisia. Nokka, lempinimeltään myös Skatta, sai jatkosodan aikana osuman lentopommista, jolloin yksi vartija menehtyi ja 5 vankia pääsi pakenemaan. Tämä on myös tuleva tutkimuskohteemme. Jotta saisimme ymmärrettävän kuvan vankilan oloista, haastattelimme Suomen kuuluisinta pankkiryöstäjää Volvo Markkasta. Vaikka Markkanen oli lähes 80-vuotias, oli hänen ajatuksensa terävä kuin partaveitsi. Oliko sun aikana tämmöisiä... Täällä puhutaan itsemurhia ja murhia ja tappoja. Itsemurhiahan aina tapahtuu vaan niin kuin vankilassa. Eli onko se eristys se, missä se itsemurhat on ehkä sitten tapahtunut? No, kaikissa. Volvo kertoo karun tapahtuman vankilan arjesta. Tirotti hammasharjan ja se käveli portaita pitkin. Hän muisti vaan sen silmän, sen kaverin silmän. Sitten iski sen hammasharjan sitten silmästä sisään. Eihän se mikään positiivisena toivon talo ole. Matti vietti useita vuosia vankilassa jäätyen kiinni lukuisista rikoksista, joita hän teki ympäri Pohjoismaita. Pakoautonaan hänellä oli useimmiten Volvo, josta myös lempinimi Volvo Markkanen juontaa juurensa. Yöksin mukaamme saapuu Helsingin Metropolian ammattikorkeakoulun opiskelijoita, jotka tekevät dokumentin Avedatasta. Olemme valmiita tutkimukseen. Täällä Skattalla ollaan ja meillä on nyt sitten mukana tämmöinen erittäin kaunis ryhmä. Rajamailla-nimisen dokkarin tekijät jättävät puumerkkinsä vieraskirjaan. Hyvä teidän joukkue. Aloitamme hotspot-kohteiden läpikävelyllä. Ensimmäisenä on vuorossa entinen selli, jossa Risto Ryti oli vangittuna. Mitä oli 408? Näkyy nopeasti. Yksi tarjoilija heräsi yöllä muutamaa kertaa siihen, että joku silittää hänen tukkaansa. Toinen tarjoilija kertoi heränneensä monella yöpymiskerralla siihen, että suihku lähtee itsestään päälle keskellä yötä. Ja tämä on sama huone myöskin, mistä tämä respondentti kertoi meille kauhean kasan kertomuksia. Ja ei uskalla itse esimerkiksi yöpyä siellä. Jatkoimme kohti ruumaa, jossa oli säilytetty kansalaissodan aikaan vankeja. Fuck! Mulla tulee olemaan sinne haastava paikka. Täällä on kuitenkin ollut niitä
kansalaissodan vankeja. Punaisia ja vuorostaan valkoisia. Mikä fiilis? Toi on aika... Tuo on jännä fiilis tuossa. Saa nähdä. Eristyssellissä on moni vanki joutunut viettämään aikaa. Todennäköisesti tänne on myös joku päättänyt päivänsä oman käden kautta. Ollaan täällä tänä iltana monta kertaa. Tervetuloa juttelemaan. No totta, täällä tuntuu jotakin kylmää vetoa täällä. Eikö? Mitä sä tuksitkaan? Jos sä vastaat, niin me saadaan jopa pystyä keskustelemaan. Sä yllätyt siitä, jos me kuullaan se sun vastaus. Tutkimus aloitetaan ruumasta. Jenna sytyttää muutaman kynttilän säkkipimeään kellariin. Kuvassa näkyvä valo on ihmissilmälle näkymätöntä infrapunavaloa, joten näkyvyys on nolla. Skatta 29.3. kello 01.00 ja ruuma. Jos te olette kuulemassa meitä, te jotka täällä mahdollisesti olette joskus ollut, tai jotka tänne on ehkä jopa kuollut, kuitenkin monta sata vuotta vanha paikka, niin jos sä oikein kovasti ja lujalla äänellä sanot jotain vaikka oman nimesi, niin me myöhemmin mahdollisesti voidaan kuulla se, tai vaikka ehkä jopa heti. Voisitko sä sanoa sun nimesi? Onko täällä ketään muita meidän lisäksi? Pelottaako teitä, että me tultiin tänne? Voitko sä sanoa jonkun ryhmäläisen nimen, jos satut tietämään? Puhukaa lujasti tätä laitetta kohden. Varmaan sitten hoksaatta sen, että se ääni kuuluu tämän kautta. Nähdään hetken päästä uudestaan. Eiks niin? Joo, no niin. Moi moi. Kuten useasti tutkimuksessa käy, osoittautui ensimmäinen istunto rauhalliseksi. Jatkamme eristysselliin. Voisitko sanoa sun nimesi? Mä oon Marko, ei mua tarvi pelätä ollenkaan millään tavalla. Voisitko sä kertoa sun nimesi? Onko tää sun paikka? Saako tässä olla? Joo. Aika mielenkiintoinen paikka. Jänniä tunnelmia. Ja nyt ollaan Juhlasalin kirkossa. Täällä ei ole hirveästi koettu mitään, mutta kuinka monesti me ollaan oltu niin väärässä, että se on ollut aktiivisin paikka. Kirkossa käytämme EMF-mittaria, joka kertoo sähkömagneettisen kentän muutoksista. Henkien uskotaan omaavan pienen sähkövarauksen. Tämä on ensimmäinen kerta, että me ollaan kirkossa tai kirkkohuoneessa. Tämä on vaan pienempi, periaatteessa normaali kirkosto. Onko täällä ketään meidän lisäksi? Voitko toistaa Jupe, niin me tiedät, että sä oot täällä. Samaan aikaan edessä meille jalee valopallo, kun EMF-kenttä nousee äkisti. Kerrotaanko meille nyt, kuka tapahtumat aiheutti? Vanki. Voitko sä tulla tähän viereen niin, että kosketa tuota niin, että valot syttyy? Onnistuuko? Se.
Emme saaneet kirkkosallista enempää vastauksia. Päätimme nyt jakaa ryhmän. Jupe menee yksin eristysselliin ja minä ryhmän kanssa rytin vankikuppiin. Aloimme saada relevantteja vastauksia kysymyksiimme. Minä vuonna sä jouduit tänne selliin? Terve. Asukkailla on ollut kaikenlaisia kokemuksia tässä huoneessa. Kuka täällä huoneessa liikkuu? Kuka? Kuka? Sano nimesi. Tapio, tuo oli kyllä selvä. Tapio, sä sanot sen kaksi kertaa. Kuka täällä huoneessa liikkuu? Tiedän. Mutta hei, tehdään se leikki. Mä lasken numeroita ja mä lopetan laskemisen ja jatka siitä, että hän sanoo seuraava numero vaikka. 1, 2, 3. Mä en haluaisi tappaa itteni täällä, se on ihan varma. Mutta hulluksihan täällä tulee täällä kaltereiden sisällä. Täällä ollaan niinkö todellakin teljetty eläin. Tapio, ootko sä tappanut itsesi tänne? Olet. Irtitkö sä itsesi? Haluaisitko sä sanoa jotain meille? Voisitko sä toistaa perässä Risto Ryti? Tiedätkö Tapio yhden asian? Sun ei tarvi olla täällä enää. Ymmärrätkö? Sun ei tarvi olla täällä enää. Mulla on pakosuunnitelma. Lähetkö sä mukaan? Onko Tapio vielä täällä? On. On! Juh! Onko Tapio vielä täällä? On. On! Rytin huone on tutkittu. Pampun vieressä rupeaa enemmän, mitä heillä. Minkälaisen rikoksen sinä olet tehnyt, että olet joutunut tänne? Onko sinun mielestä täällä ollut likaista ja ahdasta? Mulla on fiilis, että sä oot täällä. Jupen tuntemukset osoittautuivat oikeiksi. Kuuntele tarkasti tämä uskomaton pyyntö. Samalla äänellä tuohon. Osaatko sanoa meidän ryhmän nimen? Tämä hento vastaus oli ensimmäinen, jonka Jenna sai ruumassa. Ootko koskaan päässyt karkaamaan täältä? Kolme, kolme, kaksi. Aktiivinen hetki kulutti Jupen energiat täysin. Heippa. Aamu sarastaa ja on aika suorittaa viimeinen tutkimus eristyssellissä. Pane ovi kiinni. Pistä ovi kiinni, jos uskallat. Pampun vieressä rupeaa enemmän mittari heilua. Okei. Okay. Me uudestaan vaan. Siihen, just, hyvä. Ota kiinni sitä pampusta, pukkaa se liikkeelle tänne päin. Onnistuisiko? Käytämme nyt lämpökameraa. Seuraavaa tapahtumaa emme osanneet arvata etukäteen. Voitko sä kertoa sun nimesi?
Tapio, onko sä täällä? No niin. Ainakin joku olisi koskenut tähän. Mene Markon viereen, siihen Markon kainaloon. No käsi ylhäällä, mene siihen niin. Näytä, että sä oot vielä siellä. Lämpökameran edestä lipuu tumma varjo. Onko se, joka edelleen liikkuu sellissä? Eihän me koskaan ihan 100% voida tietää kaikkea, mitä sen jälkeen on puolella. Kiitos, Volvo Markkanen. Sinä olet meistä ainoa, joka osaa tähän nyt vastata.